Eli tervetuloa kaikille tähän Alpan liveen. Me käydään läpi meidän tämän syksyn uutuuksia ja kaikkia sesonkiin sopivia tuotteita myöskin. Ja mä oon tosiaan Alpan suunnittelija Aino-Maria ja sitten meillä on täällä paikan päällä. Mä olen Vilhelmiina, työskentelen tuossa Alpan Jyväskylän myymälässä ja täällä tänään näyttelemässä meidän uutuustuotteita ja värejä. Ja sitten meidän tiimiin kuuluu tänään myöskin Lauri, tulipas sieltä kanssa. Yes, moi! Mä oon Lauri, yksi Alpan yrittäjistä ja pyöritän tuossa markkinointia varsinkin. Ja sitten kerron vähän teille tänään meidän miesten uutuuksista, mitä on kanssa tullut monia. Joo. Ja Lauri on välillä tuolla kameran takana sitten Kyllä, myöskin. Niin. hoitelen myös tuolla. Joo, mutta me aina huikataan milloin hänen vuoronsa. Kyllä. Yes. No niin. Meillä on tarkoitus Vilhelmiinan kanssa lähteä ensiksi liikenteeseen meidän mekoista, tämmöisistä vähän rennommista, talvikauteen tosi hyvin sopivista mekoista. Ja mulla on itsellä, eikö itse asiassa lähdetään Vilhelmiina, niin että saa, no niin kerrot. Joo. Mulla on siis päällä meidän Cozy-mekko, joka on nyt tänä syksynä hieman uudistettu versio meidän aikaisemmasta Cozysta. Tässä on vähän väljempi kaulus ja oliko tässä halkiossa pieni muutos myös. Eli halkio on sieltä niin 3 senttiä lyhentynyt. Mehän ollaan Vilhelmiinan kanssa kummakin tämmöisiä vähän reilu 160 senttisiä. Että meille se aikaisempikin halkion mitta olisi ollut ihan ok, mutta sitten pidemmiltä henkilöiltä tuli sitä palautetta, että se nousee niin ylös. Eli, ja sitten Vilhelmiina siihen tuli yksi tosi iso muutos myöskin. Ja olkaa kuulolla kaikki tämmöiset M- ja L-kokoiset. Nimittäin me lisättiin tähän Cozy-mekkoon myöskin yksi kokonumero. M- ja L-koko on ollut aikaisemmin yhdistelmäkoko ja nyt kummakin sai omat koot ja tästä on tullut ihan mielettömän hyvää palautetta. Joo. Ja on itsekin ollut siis ihan huikea nähdä myymäläissä, kuinka hyvin ne koot nyt niin kuin sopii. Joo, että se oli tosi toivottu juttu. Ja tässähän mulla on uutuusväri päällä, meidän Bordeaux-väri. Ihana tällainen lämmin viininpunainen sävy, tosi kaunis ja tosi rento, ihana tällainen talvisempi mekko. Vähän paksumpi, mutta sopii Suomen talveen aivan tosi ihanasti. Mun pitää heti sanoa, että mä oon ollut eilisiltana konsertissa täällä päällä ja todella hyvin toimii. Ja tässä on meidän Cozy-mekon muut värit, musta meinaa piiloutua. Eli tuttu metsänvihreä on ollut tosi pitkään meidän mallistossa ja aina yhtä rakastettu. Sitten sieltä löytyy musta. Tää on myöskin se klassinen. Musta indigo on ollut sellainen väri, mikä oli tosi kauan aikaa sitten meidän mallistossa. Ja nyt me ollaan vähän palauteltu sitä toiveiden mukaan. Eli meleerattu tämmönen pikkusta hopeita kaituvaa siellä sinisen joukossa. Ja sitten meidän ihan uusi väri, mä tuon tän ihan tänne lähelle. Tämmönen tumma petrooli. Tummassa petroolissa on semmoinen älyttömän tumma ruskea ja petrooli yhdistettynä. Ja niistä tulee tosi kiva eläväinen sävy. Saanut myymälässä aivan ihanan vastaanoton tämä uusi väri. Tosi kiva. Joo, tää on nyt ihan ensimmäinen väri, mikä on suunniteltu niinku täysin räätälöity Alpalle. Tätä ei löytynyt mistään niinku valmiina. Joo. Sä voit nyt itse asiassa Vilhelmiina käydä voittelemaan toisen mekon. Yes. Ja älkää välittäkö tästä huojuvasta tangosta tuolla takana. Se meinaa nyt välillä huojua. Eli mä esittelen nyt tämän mun päällä olevan Sain-mekon. Eli Sain on myös tämmönen niinku rennompi mekkomalli, missä on niinku resori helmassa, sitten on resori täällä hihansuissa, kaula-aukossa. On ollut meidän mallistossa jo muistaakseni vuoden 2, mutta nyt me saatiin täydennystä taas tähän sinivihreeseen väriin, mikä on ollut sit pois. Tätä voi käyttää joko näin vyön kanssa tai sitten niinku ilman vyötä. Itse käytän sekä että. Ja verrattuna tuohon Cozyin tosiaan niinku se pituus on huomattavasti lyhyempi ja monille lyhyemmille käyttäjille tämä on niinku se toivemitta. Ja sitten myöskin on vähän ohuempi, ei ole ihan niin paksua alpakavillaa. Mutta molemmissa kuitenkin alpakavilla materiaalit. Ja Sain-mekon värivalikoima on tällä hetkellä, siellä on tämä meidän tummakreike, ollut jo pitkään mallistossa tämmönen niinku harmaan ja
ja sitten sinne ruskeen väliin sijoittuva. Ja sitten on mahonkiväri ja tosiaan tää sinivihreä. No niin, ja sitten Vilhelmiina tulee nyt täällä vielä yhden mekkomallin kanssa. Eli me saatiin nyt täydennystä juuri tähän Strike-mekkoon, eli tämmöinen poolomekko. Ja mitä sä kertoisit siitä, Vilhelmiina? No tää on ihan täydellinen tällainen neulemekko esimerkiksi pikkujoulu- tai juhlasesonkiin. Miksikäs ei ihan silleen toimistokäytössä lähes vuoden ympäri. On kumminkin selkeästi ohkaisempi neulos kuin mitä esimerkiksi siinä äskeisessä cozy-mekossa, niin on sitä myös sitten vähän lämpimämmille säille myös sopiva. Joo. Ja verrattuna myöskin tähän saimekkoon on vähän ohuempi. Huomattavasti tyköistuvampi myös kuin sitten niin cozy ja saimekko. Mä itse niin noin tyköistuvaa mekkoa en tykkää sellaisenaan pitää, mutta sitten vaikka blazeri, sellainen pidempi blazeri siihen päälle, niin se on tosi kiva mätsi. Eli voi miettiä, että miten se siellä omassa vaatekaapissa löytää paikkansa. Sitten me voitaisiin yrittää näyttää nämä kaksi väriä, nämä on hyvin lähellä toisiansa. Eli sinivihreä ja havunvihreä. Sinivihreä on tosiaan meleerattu ja vähän pehmeämpi sävy, ja sitten havuvihreä on tavallaan sama sävy, mutta tasaisena. Kyllä. Sellainen pieni ero niissä. Joo. Sitten Lauri, tulisitko sä tänne näyttää välillä miesten tuotteita? Joo. Mulla on itse asiassa meidän tämmönen uusi vanha tuote. Eli meidän zipper, joka me uudistettiin nyt tänä syksynä. Se, mikä me tässä pidettiin, niin oli tää vanha paksuus, mistä tosi paljon tykättiin. Ja mitä hiottiin taas sitten, niin nostettiin tätä kaulusta, eli tää ulottuu nyt tänne korkeammalle. Aiemmassa oli vähän semmoinen matalampi välimallin kaulus. Ja tässä nyt sitten se suojaa oikeasti, tää on tosi hyvä vaikka talvella ihan silleen lämmikekäyttöön. Ja toinen muutos mitä tehtiin, niin tässä on nyt istutettu hartia, eli tässä tulee hartiasauma ihan tähän. On vähän semmoinen ryhdikkäämmän, harteikkaamman näköinen. Ja viimeisenä muutoksena oli tämä, että me lisättiin tämmöinen 2-suuntainen vetoketju, eli tässä on 2 vedintä, joka mahdollistaa sitten sen, että jos vaikka istuessa haluaa avata täältä tai tuntuu, että se niinku kinnaa täältä, niin se on mahdollista, että tämä pystyy säädellä niinku molemmista suunnista. Joo, ja nämä on niinku sillain tosi hyviä niinku muutoksia, että just tämä hartia, että se muutettiin tähän niinku istuvaksi, niin se vaikuttaa myös siihen, että tuo kaulaukko pysyy tosi ryhdikkäänä. Kun se aikaisemmin se hartia ulottui sinne kaulukseen saakka ja sitten se vaikutti sieltä sitten lähti, niin se on ollut kyllä tosi tykätty. Ja 2 muuta väriä on tuo metsänvihreä lisäksi, eli tämä meidän klassinen navy-väri ja sitten on meidän Bordeaux-sävy. Ja tällä hetkellä on jo sitten, tää taitaa olla myyntitilastojen kärjestä siellä, että on ollut tosi hienosti otettu vastaan. Ja näytetään tässä, Lauri, myöskin mikä on tää toinen vetoketjuversio. Joo, eli toinen malli, jos ei halua tämmöistä koko pitkää versiota, niin on tää meidän Half Zip nimellä oleva. Tässä on semmoinen ero, että jos haluaa paksumman tuotteen, niin kannattaa valita tämä zipper, eli jos on tämä koko vetoketju, ja sitten tämä Half Zip on enemmän vähän semmoinen puolipaksu, menee ihan kivasti tuolla niin kuin kesäkäytössäkin. Tämä on paksuudeltaan talvisempi tämä zipper. Half Zip taas sitten on enemmän tommonen niin kuin keskipaksu, koko vuoden ympäri käytettävä versio. Tosiaan sitten jos tykkää vaikka käyttää niin kauluspaidan kanssa, niin tätäkin pystyy käyttämään myöskin paksuutta, sillä että siellä on kauluspaita alla tosi hyvin. Toki molempia. Muut värivaihdikset on sitten tuohon Half Zipiin täällä. Joo, eli tästä löytyy tää tasainen tummansininen navy. Ja näissä kannattaa huomata, pienet yksityiskohdat tekee näistä tyylikkäitä. Eli me ollaan jokainen vetoketju on räätälöity tuo väri, niin se värikombo on sitten aika kivan näköinen. Tässä on tämmönen hopeinen tässä neivissä ja mahongissa on tommonen hieno kuparin värinen. Sitten täältä tulee vielä 3. väri, mikä on sitten tämmönen meidän hiilenharma ja siellä on sitten niinku musta tommonen vedin ja muuten tommonen hopeinen. Eli tosi kivaa palautetta saatu myös näistä vetoketjuyksityiskohdista. Pieni, mutta tärkeä juttu.
sitten meillä olisi täältä naisten neuletakkeja ja muutama me tässä Vilhelmiinan kanssa esitellään. Kerropa sä Vilhelmiina eka, mikä sinulla? No mulla on päällä Joy, jälleen havunvihreässä sävyssä, eli sama mikä äsken oli se Stripe-mekko. Tämä on hyvin klassinen perusneuletakki taskuilla. Hieman pidempi malli, löytyy halkio siellä. Ja tämä on tuossa myymälän puolella sellainen, että kun naisille ehdottaa jotain neuletakkia, niin tämä on se, mihin he kaikki ihastuu niin kuin lähes poikkeuksetta. Joo. Se on ollut aika ihana todella itsekin nähdä, että tuossa on niinku joku tuossa kaavassa, että se toimii ja sitten ihmiselle tulee se sellainen olo, että mä näytän tässä jotenkin hyvältä. Vetää sen päälle, niin sitten tulee se semmoinen niinku fiilis. Se on niinku paksuudeltaan myös aika ihana. Kyllä. On niinku ryhdikäs etuosa, ohuempi hiha ja selkä, jolloin se on myös kevyt kuitenkin kantaa, mutta siinä on semmoista ryhtiä ja painoa. Erityisesti tämä hartiaistuvuus ja tämä etuosan istuvuus on se, mikä kerää kehuja ja ihasteluja tosi paljon. Joo. Täältä näytän vielä, mitkä on meidän Joyn värivaihtikset. Eli siellä oli se havunvihreä, tumma kreike. Me näytettiinkin sitä jo tuolla Saimeko-yhteydessä. Ja sitten tämä klassinen musta. Meillä löytyy tähän myös semmoinen hyvin kirkas keltainen. Se ei nyt ollut tähän vuoden aikaa meillä tässä esillä, mutta sitä tosiaan Vertiksestä kyllä löytyy vielä, sitä kirkasta keltaistakin, jos haluaa. Kyllä. Ja sitten hypätään tämmöiseen vähän niin kuin mä sanoisin, että jopa niin kuin sisarusneuletakit on kyseessä. Eli meidän Warpart-neuletakki, niin näissä on hirveän paljon niin kuin samanlaista, varsinkin tässä edessä on kummassakin niin kuin samantyylisesti neulotut nuo etukappaleet, tosi tyylikkäät on paikkataskut. Pituuskin on aika sama, halkio löytyy molemmista. Mutta sitten kun mennään Warpartin eroihin, niin Warpart on huomattavasti paksumpi. Tämä on semmoinen, mitä voi tosiaan käyttää tällä vaikka mekon kanssa ihan päällystakkikäytössä välikaudella. Mutta toki sitten itsellä on ihan semmoisessa aamutakkikäytössä kotona hyvin paljon. Mutta tosiaan on niinku paksuusero on näillä suurin. Monet asiakkaat ihastuu tuohon niin kuin villakangastakin korvikkeena tähän leudomille säille. Joo, just sellaisena toimii. Ja mulla on päällä nyt ihan kans uutuusväri meidän mallistossa. Tää on niinku tuhkan sävy. Vaikea niinku näyttää, mutta se on niinku, siellä on meleerattu ruskeata ja harmaata, semmoista keskiharmaata ja ruskeata keskenään. Ja tosi tykätty ollut. Verrattuna meidän tummaan kreikeen tai jotenkin. Tässä on nyt se meidän tumma kreike, niin siinä on pieni väriero, mutta se on niinku sävykkäämpi jotenkin. Ja sitten meidän Warpartillettakin värivaihtikset. Eli värivaihdiksia löytyy kaikki tämmöisiä neutraaleja sävyjä. Beige, joka on tämmöinen aika vaalea beige sävy. Sitten on musta. Tässä on tarkoituksella pidetty nyt tällaiset neutraalit värit, niin se sopii tämmöiseen päällystakkikäytössä olevaan tosi kivasti. Sitten meidän pitäisi hypätä meidän huudien ja Lauri onkin siellä jo huudien päällä, niin halusitko Lauri saa aloitella? Me käydään vaihteleisessa Vilhelmiinan kanssa myös. Tässä on tosiaan meidän pian ehkä kaikkien aikojen myydyin tuote, huudie, joka on todella suosittu sekä miehille että naisille, eikä tietysti syyttä. Ensinnäkin tämä on yksi meidän ehdottomasti mukavimmista tuotteista. Tässä on suunniteltu tämä neulos semmoiseksi, että se on semmoinen tosi kevyt ja miellyttävä ja pehmeä päällä. Yksi meidän tuotteista parhaita ihotuntumia myöskin. Ja tänä syksynä me uudistettiin aika paljon, laajennettiin tätä hoodien värivalikoimaa. Meillä on ollut vähän semmonen aina, että kun meillä on tullut hoodiesiin jotain hyviä värejä, niin ne on oikeastaan loppunut aika nopeasti kesken ja sitten taas on saattanut mennä puoli vuotta, että tuotetta ei valitettavasti ole ollut saatavilla. Mutta nyt sitä on tilattu kunnolla ja vielä ehtii nyt varsinkin tässä ennen joulua niin nappaamaan koko sieltä värivalikoimasta sen setin. No sitten mitä hoodiessa tuli, niin tarkkasilmäisemmät ehkä huomasivat, että me vähän uudistettiin tätä mallia, paranneltiin tätä tänä syksynä. Ja oikeastaan ne
ei ole kovin semmoisia näkyviä uudistuksia, mutta nostaa tämän tuotteen laatua kyllä entisestään paremmaksi. Eli me paranneltiin nämä hihan suut. Nämä on nyt tämmöinen tubulaari. Ja tämä oikeastaan se mitä tämä tekee, niin tämä on niinku ryhdikkäämpi, ei lähde niin roikkumaan. Ja sitten toinen, että tämä on todella paljon kestävämpi, mitä se aiempi ratkaisu. Eli näissä kaikissa uusissa huudissa on tehty tämä muutos ja sama on myös täällä helmassa. Eli tämä on nyt kestää paljon paremmin hankausta. Et se mikä näissä tuotteissa oli siinä aiemmassa versiossa, niin oli, että se saattoi rispaantua sitten hihansuusta ja helmasta. Ja kehitettiin nyt sitten tämmöinen selvästi paranneltu ratkaisu tähän tuotteeseen. Nyt tämä kannattaa entisestäänkin, että jos on harkinnut tämän ostoon, niin nyt tämä on entistäkin parempi. Joo, se on tosiaan, että käytännössä tuli niinku tuplakestävyys sinne hihan suuhun ton myötä. Tämä ei ole sattumaa, että meillä kaikilla on tässä nyt huudie päällä. Me haluttiin tämä värivalikoimaa näyttää jo vähän laajemmin ja toisekseen tämä tuotehan on siis unisex-tuote, eli tämä sopii ihan kaikille. Ja tämä on kyllä sellainen tuote, mitä myydään niinku iästä riippumatta ihan kaikille varmasti niinku eniten meidän vaatteista. Joo, tämä on kyllä sellainen, ja niinku ihotuntumaltaan on selkeästi yksi meidän niinku ihan parhaimpia, täällä on semmoinen hyvin pehmeä toi sisäpinta. Ja mulla on tässä nyt päällä XS-koko, eli tässä on vielä hihan pituutta niinku aivan reilusti, että tämä on tehty hihan mitta, on tehty niinku miesten paitojen mukaan. Eli naisille tosiaan aina vähän reilu se hihan mitta, sopii tämän tuotteen tyyliin tosi hyvin. Mutta mä käytän tästä tuotteesta myös siis M-kokoa tosi paljon tai yleensä. Eli mä tykkään tästä myös tosi rentona pitää. Eli voi itse vähän niin valita sen, että minkä koon haluaa. Ja naisten puolelta mulla on tosiaan XS kautta S mun normikoko. Minkä kokoinen sulla oli, Vilhelmiina? Mulla on S-koko päällä. Yleensä käytän meidän vaatteista S-kokoa ja tää S on mukavan rento ihan tällaisenaankin ja kyllä ihan pituutta riittää. Joo, mulla on tästä tuotteessa nyt S-koko kans. Mä oon itse semmonen vajaa 170 senttiä pitkä ja käytän meidän tuotteista S-kokoa oikeastaan kaikista. Huudista mulla on itellä toinen väri, mä käytän XS, se on sitten vielä vähän ryhdikkäämpi. Tämä on aika väliä tämä mitoitus, että riippuen siitä, että jos haluaa tämmöisen pikkusen rennon, esimerkiksi miesten koossa, niin kannattaa ottaa se oma koko, mutta sitten toisaalta yhtä koko pienempikin voi olla semmoinen vähän istuvampi. Ja se mikä ehkä tästä tekee, tästä meidän hupparista nimenomaan vähän semmoisen skarpimman muuten, niin on lopulta tämä materiaali ja se, että se on neulottu. Niin ei ole semmoinen, vaikka on rento malli, niin on paljon siistimpi mitä sitten semmoinen vaikka college-huppari, että tämä on oikeasti edustavan näköinen ja se kyllä näkyy sitten tavallaan siitä pinnasta ja muusta, että kyseessä on oikeasti aidosta luonnonmateriaalista valmistettu laatutuote. Kyllä, joo toi on. Ja sitten tuossa vielä tuosta niinku kaavoituksesta sen verran, että on tosiaan niinku meidän miesten mallisto, jos ajattelee, niin huudiossa on niinku se suurin tavallaan se kaava, eli väljyyttä on kaikista eniten sitten. Niin. Tässä vielä näkyvillä 2 muuta sävyä, mitä löytyy, eli tämä meidän klassinen navy, tummansininen tasaväri ja sitten rakastettu metsänvihreä. Tosi tykätty tämä myös. Ja sulla oli Vilhelmiina päällä. Mulla on sinivihreä. Sama mikä siinä Aino-Marjalla oli aikaisemmin Shine-mekossa, niin löytyy myös tästä huudiesta. Joo. Ja mulla on taas karpalon väri. Laurilla oli mahonki, mikä hänellä oli tuolla päällä. Niissä 5 värissä, eli hyvin laajasti löytyy eri värejä tästä mallista. Yes. Mä käväsen jo vaihtamassa meidän seuraavan. No niin. No niin, sitten seuraavaa mallia kehiin. Tässä on meidän Element. Tämä on meidän myydyin O-aukkonen neule miehille. Tällä hetkellä varsinkin myymälöistä tämä on semmoinen tuote, mikä tosi monesti ihminen, joka etsii sitten laadukasta perusneuletta, niin miesten puolella meillä tarttuu. Eli O-aukko. Tämä on paksuudeltaan, taitaa olla meidän miesten neuleiden ihan ohuimmasta päästä. Tämä on tosi tommonen ilmava ja kevyt päällä ja sopii tosi hyvin sitten käytettäväksi esimerkiksi kauluspaidan kanssa.
monipuolisesti. On kyllä paksuudeltaan semmonen, että menee ihan kesät, talvet. Selkeästi, jos tästä kuvasta näkee, niin on tämmönen niinku ohuempi neulos. Mulla on tästä mahonkin väriä päällä, mikä oli äsken tuosta huudiestakin. Tää on tosi kiva tämmönen sekoitus erilaisia oranssihtavan ruskean sävyjä ja ollut kyllä tosi tykätty. Half Chipissä taisi tulla ensimmäistä kertaa ja sen jälkeen on löytänyt niin, sitten paikkansa on mallistossa. Ja tuli nyt tähän elementtiin, on siis tämän syksyn uutuusväri ihan tämä. Ja mä just kattelin, niin kyllä se on siellä ollut se myydyin väri myöskin, että on tykätty. Elementistä meillä on sitten niin kuin muutenkin värejä kyllä mallistossa. Aika tällaisia niin kuin, tuttuja sävyjä, eli metsävihreitä löytyy. Sitten on hiilenharmaa, neivi. Sitten meillä on tämmöinen savun sininen siellä. Ja jatketaan näillä O-aukkoisilla neuleilla. Nimittäin nyt niin kuin tänä syksynä me saatiin naisten mallistoon myöskin vihdoin tämä perus O-aukkoinen neule, mitä on pyydetty tosi paljon. Tosi toivottu, kyllä. Joo. Osa vanhemmista asiakkaista tietää, tai siis vanhemmista tarkoitan, jotka olette pitkään ollut meidän Alpan matkaa seurannut, niin muistatte sitten niin tuon Clarity-neuleen, joka on tämän edeltäjä. Tämä on nyt Clear-paita, eli haluttiin nimetä tämä uudestaan, koska tuli kuitenkin muutoksia tähän näin. Ja muutokset on sellaisia, eli kaava on aika lailla hyvin sama, eli aika tämmöinen niin tyköistuva, pientä väljyyttä. Mulla on nyt XS-koko, mä voisin ottaa myös SK tästä. Et mä oon sieltä XSK niin ylälaidasta. Eli tää on aika napakka koko mulle. Mulla on siis M-koko. Yleensä käytän meidän vaatteista tai neuleista S-kokoa, mutta mä tykkään tästä Clear-mallista nimenomaan tälleen vähän väljänä ja rennompana. Toimii tosi kivasti näinkin. Joo, eli pystyy tosiaan niin miettimään sitä omaa kokonumeroa, minkälainen se on. Mutta tosiaan tämä neulospaksuus on sama kuin tuossa miesten Element-neuleessa. Ja kuitenkin menee meidän niin kuin naisten puolellakin semmoisiin vähän niin kuin ohuulempiin niin kuin neulepaitoihin. Ja sitten mä semmoisen vinkin sitten kerron, että jos joku ajattelee, että se on nyt liian ohut, niin mulla on täällä nytkin alla meidän sensetoppi silkkialpakkainen, eli kun ne kerrostaakin päällekkäin, niin se on sitten talvikauteen myöskin riittävä paksuus. Ja sitten sillä aavistus voi olla läpinäkyvyyttä, niin se myöskin katoaa sit, kun laittaa. Et mulla on saman värinen sensetoppi tosiaan täällä alla. Ja multa löytyy meidän valkoinen flow-toppi täällä alla ja toimii tosi kivasti täällä. Eli sillä tavalla niin kun yhdistelee. Ja sitten tosiaan niin tässä me tehtiin semmoinen ihan uusi tuotekehitys tässä meidän Clear-paidassa. Et vaikka tosiaan tämä pääneulos on aika ohutta, niin me ollaan niin näihin resoreihin on laitettukin tuplalanka. Eli täällä on niin puolet paksumpi lanka. Ja se tuo sinne kestoa ja myöskin sit semmoista ryhdikkyyttä tosi paljon. Ja tässä 2 muuta sävyä, mitä tästä mallista löytyy. Eli Aino-Marialla oli tuo neivi päällä, mulla on puolukan väri. Tässä havun vihreä sävy ja vielä 4. persikka. Ja tosi kovasti on kyllä tuossa omiin korviin myymälästä ainakin kantautunut toiveita tällaisista kirkkaammista väreistä, vähän heleämmistä väreistä, niin tää persikka on nyt nimenomaan juuri sellainen. Joo, se on semmoinen ihan uusi väri meidän mallistossa. Mä vielä annan tähän semmoisen niin yhden stylausvinkin, koska mulla oli tosiaan tarkoituksella valitsin tästä Clearista tämän niin pienemmän koon, koska mä tykkään tätä ajatella myöskin sellaisena niin tuotteena, minkä päälle voi laittaakin toisen. Mä käytän tätä paljon myös mun blazerin alla, mutta nyt mä niin stylaan sen tässä meidän niin haikuneulekattakin kanssa, joka on siis samaa materiaalia ja samaa väriä. Eli tämä neulospaksuus on tosi hyvä tällainen myös, että sä voit sitä myöskin yhdistää sitten joko neuletakkien tai ihan jonkun sun kauluspaidankin alle, jos sulla on joku semmoinen kiva, eli voit tehdä siitä semmoisia mätsejä. Tosi kivasti tulee kerrastusta tässä. Niin, ne toimii tosi hauskasti, kun on 2 eri väriä, niin sillä tuo niin tää haikuneulletakille myöskin semmoisen ihan uuden ulottuvuuden. Kyllä. Ja, eli tämmöiset O-aukkoiset neuleet. Jatketaanpa sitten vähän silkkialpakkatuotteisiin. Kyllä. Lauri taas pääsee siellä.
Joo, meidän yksi syksyn uutuuksista, joka on jäänyt ehkä vähän monelle tuntemattomammaksi, koska tätä tuli sen verran niukka erä, että ei oikein kärsitty edes mainostaa tätä tuotetta. Eli Stay. Tämä on hyvin samantyyppinen, kevyempi neule, mitä tuo Element, mutta tässä on sitten V-aukko. Ja tosiaan niin kuin Aino-Maria tuossa äsken sanoi, niin nämä yksityiskohdat, eli hihan suut, pääntien reuna, on tässäkin tämmöistä vahvemmat. Eli tämä on hyvin kevyt neule, mutta kuitenkin sitten nämä yksityiskohdat on, että niissä on semmoinen pieni voima ja laadun tuntu siellä kulutuksen kestoisissa paikoissa. Ja tämä on ensimmäinen tämmöinen miesten sileä silkkialpakkatuote ja kyllä tässä vähän semmoinen olo tulee, kun laittaa tämän päälle, että miksi vasta nyt, että on äärettömän hyvän tuntunen ja tosi kevyt. Tämä on semmoinen oikeastaan niin kuin unelmaneule semmoselle, joka tykkää vaikka käyttää kauluspaitaa neuleen alla tai sitten kesällä hakee vähän kevyempää neuletta, mitä voi sitten käyttää tälleen suoraan iholla. Mulla ei täällä alla nyt yhtään mitään ja tää tuntuu ihan täydelliseltä yllä. Joo, ja vielä jos Lauri verrataan sitä nyt tähän, mikä oli äsken sun päällä, tämä Element-paita. Eli ihan aavistuksen on vielä toi silkkialpakkainen ohuempi kuin tää. Mutta käytännössä aika sama. Mutta sitten taas se, että jos on niinku semmoinen herkkä ihonen, niin toi on vielä se iholle se lempeämpi vaihtis. Kyllä. Ja suoraan iholla tässä on semmoinen tietynlainen, kun 30% silkkiä, niin tulee semmoinen miellyttävä silkin, vähän semmoinen viileys. Samalla vaikka niinku ei tunnu yhtään ikävältä. Mutta semmoinen, varmaan moni tietää, joka on silkkiä käyttänyt, siinä on semmoinen mukava viileys. Silkkihan on se niinku yksi iholle kaikista parhaista materiaaleista, että se on niinku oikein helliä ihoa. Joo. Jatketaan silkkialpakkatuotteilla, otetaan muutama näisen silkkialpakkatuote tähän. Mulla on nyt päällä meidän viikunan värinen Melody-paita. Melody-paita tuli siis syksyllä meidän mallistoon. Kävi niin, että jos mä oikein muistan, niin meillä oli 5 päivää varastossa niin kuin Soundaa hyvin Melody, eli oli hirvittävän suosittu. Ja sitä ei ole myöskään juurikaan mainostettu sen takia sen jälkeen, mutta nyt me saatiin viikunan väriin täydennystä. Eli Melody on tosiaan tämmöinen silkkialpakkainen pitkähihainen naisten tuote ja täällä on tämmöinen pieni struktuuri, mikä nyt hankala näyttää kamerasta, mutta siinä on semmoinen pieni struktuuri, joka siftaa tosi kauniisti valoa. Ja on sitten verrattuna vaikka tuohon meidän Simple-paitaan silkkialpakkaisen, joka on Wilhelmiina päällä, niin vähän paksumpi, ryhdikkäämpi neulos, eli menee myös talvikauteen. Ja Melodissa on tommonen niinku pehmeästi kaartuva V-kaula-aukko ja sitten siinä on semmoinen rullareunus. Tästä on saatu kans tosi kivaa palautetta. Kyllä, ja meillä ei kauhean montaa V-pääntiellä olevaa niin kuin umpinaista puseroa ole ollut, niin tämä on nyt yksi niistä, johon on tullut tuo V-pääntiä ja on kyllä saanut ihanaa vastaanottoa myymälässä, siitä on tykätty. Se on tosi pukeva. Tosi kiva kyllä kuulla vielä sieltä, kun sä oot siellä myymälässä työskentelet. Niin. Ja vielä sitten se, että tällä hetkellähän tämä on myöskin meidän tosiaan ainut pitkäihainen silkkialpakkatuote naisille. Että taas jos on hirmu herkkäihoinen, niin tästä kannattaa lähteä liikenteeseen. Siinä mulla on päällä meidän Simple-teepaita, hyvin klassinen perus teepaita, jossa on myös sitä silkkiä ja loput alpakkaa, 30% silkkiä, 70 alpakkaa. Hyvin käytännöllinen perusteepaita. Menee niin arkeen, juhlaan, vähän siistimmäksi saa puettua. Ja kesällä ne, jotka ihmettelee, että onko alpakavillainen liian lämmin, niin ei ole. Tämä on aivan sairaan miellyttävän tuntunen myös kesällä päällä. Joo. Ja sitten vielä tästä väristä pitää nyt mainita, että me saatiin nyt just tällä viikolla tätä smaragdia-väriä siihen täydennyserä. Ja se on tosi upea läpi vuoden oleva sävy, sopii hirveän monelle. Kyllä. Ja sitten tuohon kun yhdistää vaikka meidän mustan soineulettakin, niin tosi kiva mätsi tosiaan tulee. Eli nyt te, jotka olette odotellut sitä smaragdia-väriä, niin täällä se on taaskin. Nyt löytyy. Joo. Ja nyt tässä lopussa mä mainitsen myöskin muuten se, että me ei esitellä jokaisen tuotteen niin kuin sitä koko värivalikoimaa. Eli meidän verkkiksestä voitte sitten tutustua siihen koko värivalikoimaan. Ja syy on se, että näistä tuotteista on paljon niin kuin
puutoksia, joilla on ollut niin suosittuja niin kuin monet, että ei sitten ole välttämättä kaikista enää koko ajan jäljellä. Joo. Sieltä sitten Lauri tulee taas. No niin, nyt mentiinkin sitten ihan toiseen ääripäähän, mitä tulee tuotteiden paksuudessa. Eli käytännössä mentiin sieltä miesten kevyimmästä silkkialpakatuotteesta todella jämäkkään tuotteeseen, eli meidän Loyal-neuleeseen. Ja tämä on nyt tuote, joka me tuotiin tänä syksynä siltä pohjalta, että meidän vesikkoneule, tämän saman neuleen, tai semmoinen muhkea, paksu Submariner poolokaulusneule, niin se on ollut ihan järjettömän suosittu. Ja nyt haluttiin tuoda... Itse asiassa täältä tulee tämä näin, niin pääsette näkemään. Eli tämmöinen niin poolokauluksella oleva. Jatka Lauri. Joo, se on tuommoinen sukellusvenetaistelija malli. Mallista periytyy perinteinen paksu neule. Ja me haluttiin sitten tuoda tätä samaa paksuutta ja upeata neule tuntumaa myös tämmöiseen niin kuin malliin, jossa ei ole tuota poolokaulosta. Se kuitenkin jakaa vähän ihmisiä. Ja esimerkiksi itsellä on ollut semmoinen tunne, että mulla on vähän pieni pää, niin se muhkea poolokaulus syö sitten sen lopunkin pään sieltä. Ja mä en ole itse kokenut sitä omaksi malliksi. Mutta olen kateellisena katsonut taas sitten, että kun tämmöinen paksu neule, niin se laskeutuu pehmeästi ja näyttää todella upealta ja muhkealta. Tämä on taas nyt sitten se, mistä mä en luovu tänä talvena. Joo, eli tosiaan on niinku Vilhelmina tuolta toisen värinkin Loyali, mutta niinku näiden niinku yhdistävät jutut on tosiaan ihan täysin sama neulos, paksuus. Sitten niinku sen kauluksen lisäksi täällä on pari muuta eri eroavaisuutta. Eli vesikkopaidassa on vähän tämmöinen pidempi resori helmassa ja se on vähän napakampi kaavaltaan. Mulla toki on nyt tässä aika tämmöinen reilu oversize koko. Ja sitten vesikossa on lisäksi niinku tämmöiset hyvin pitkät niinku hiharesorit, mitkä voi kääntää. Mutta lämmittää kämmeniä. Eli vähän enemmän semmoinen niinku peruspaidan mallinen on toi Loyali verrattuna vesikkoon sitten. Tässä vielä Loyal mun päällä. Mulla on tässä tuhkan sävyssä, mikä löytyi siitä Forwardista myös, mitä Aino-Maria aikaisemmin selitteli. Tämä on aika pitkä malli tälleen omaan makuun, mutta kun tosiaan on sitä resoria tässä helmassa, tykkään vähän kääriä ja tulee sitten niinku hyvinkin omaan makuun sopivan mittainen, että toimii kyllä naisilla sekä pidempänä että tälleen lyhkäisempänä. Tosi kivasti. Joo. Äsken kerrottiin tuossa, että ei enää näytetä koko värivalikoiman pakkoa meidän Loyalista näyttää, että siinä on myös siis tämä tumma petroli ja se on tässä ihan mieletön, mutta valitettavasti tällä hetkellä varasto on kyllä siis tosi loppu, ollut niin älyttömän suosittu. Vielä on tuhkaa ja luonnonvalkoista ihan hyvin varastossa. Kyllä. Ja jos tuo tumma petroli kiinnostaa, niin sitä tulee 2026 vuonna sitten kyllä lisää. Joo, että ei jää tähän, että on ei todellakaan suosituimpia. Joo, vielä sitten näistä kaikista Loyalista ja vesikosta semmoinen vinkki, että tämä on tosiaan niin sellainen lämmin ja paksu, että on hirveän kiva talviulkoilussa, että sulla on kiva kuoritakki siinä päällä, niin se menee melkein niin kuin läpi talven. Ja sitten on se hengittävä vuori tavallaan siitä. Mutta sitten kun se on sitä täyttä alpakavillaa, niin ei tule semmoista tukavaa kuumuutta ollenkaan. Todella toimiva. Kiitoksia. Haluatko sä käydä Vilhelmiina vielä ensiksi vaihtelemassa? Mä käyn vaihtelemassa. Vielä jatketaan tommosia niin vähän samanlaisiin neuleisiin siinä mielessä, että meillä on niin pinnaltaan niin hyvin samanlainen, sama neulostyyppi, mutta vähän kevyempi ja 2 naisten tuotetta, mitkä tulee tuossa seuraavaksi. Niin. Sitten sieltä, sä voit oikeastaan tuppa tähän näin, joo, eli meillä on täällä nyt seuraavaksi neulepaikat, kietosuneule, niin se onkin hyvä, että tässä se laitetaan, niin nähdään, no niin, miten se menee. näytetään ihan suoraan. Mäpäs näytän nyt oman suosikkikietomistavan, eli ihan silleen puseroksi. Niin molemmista täältä sivusaumoista tosiaan löytyy narun mentävät reijät.
Yhtä pitkät narut löytyy molemmilta puolilta. Ihan kummin vaan päin saa laitettua, kummin päin itse tykkääkään, on itselle mieluisampi. Mutta ensin laitetaan täältä naru reiästä läpi. Sitten voi vähän asetella tätä istuvaksi takaristiin ja eteen rusetille. Tämä on hyvin klassinen, mikä näkyy monissa meidänkin mainoksissa ja taitaa olla verkkokaupassakin olevissa kuvissa solmittu tällä tavalla. Mutta näytänpä seuraavaksi vielä, miten tämän saa takiksi solmittua. Eli sitten avataan. Ja nyt tehdäänkin niin, että käännetään nämä etukappaleet tänne sisäänpäin. Ja laitetaankin molemmat narut täältä reijistä läpi. Joo, tosi hyvä Vilhelmiina, kun sä näytät sen tuolla. Mä olin viimeksi myymälässä, niin mä yritin asiakkaalle ton, sen päälle sitä laittaa. Mä en millään saanut ja nyt kun saadaan tällainen neuletakin etuosa, niin vielä solmitaan täältä takaa rusetille. Nyt vaatii vähän olkapäissä liikkuvuutta, mutta varmasti voi myös kysyä apuja siihen. No tosiaan tuossa nyt sillä aikaa kun laittelet sitä, niin eli kalmissa ja suunnissa on sama neulepaksuus ja samanlainen neulos, eli tämä patenttineulos, tämmöinen tosi kuohkea verrattuna noihin äskeisiin. Royalin ja vesikkoon on kummakin vähän ohuempia. Joo. Mutta tältä näyttää takkimallisena. Tosi tyylikäs ja toimii näinkin. Ja taakse tulee hauska yksityiskohta. Saa rusetit sinne. Joo, eli tosi monikäyttöinen neule. Ja suunneuletakki on tosiaan semmoinen, että siinä on tämmöinen kiva yksityiskohta tällä hihassa, eli tämmöinen puppi, mikä on niin kuin neulottu sinne. Ja tuo semmoista niin kuin pehmeitä muotokieltä, mikä toistaa sitten pyöreitä nappeja, pyörein kaula-aukon muotokieltä sillain kivasti. Mulla on tässä nyt S koko päällä. Mä itse tykkään just, että toi puhvi niin kuin näkyy tässä koossa kivaammin kuin sitten pienemmässä, mutta sitten jos olet tosi lyhyt ja käytät vaikka niin kuin isompaa koko numeroa, niin silloin monesti asiakas ottaa tästä tuotteesta numeron pienemmän. Ja sama taitaa olla kalmissa, että siinä on aika pitkä hihaa. On. Niin. Ja tosiaan on aika joustava koko siinä mielessä, että sitä istuvuutta saa niin paljon itse muokattua ja niin kuin määriteltyä siinä pukiessa, niin aika moni, jos on 2 koon välillä, niin kallistuu pienempään. Joo, ja varsinkin tosiaan, jos on sitten niin kuin lyhyempi, eli sellainen niin kuin keskimittaa lyhyempi, joku 160 tai lyhyempi vielä. No, mulla on S-koko ja mulla on kyllä hihoissa ihan reilusti pituutta, niin on kyllä sopiva. Sitten esitellään vähän meidän paitatakki Fortea. Tää on silkkialpakkaa. Tässä on myös semmonen viileä tuntuma, mutta se on vähän petollinen, koska tää on tosi jämäkkä ja paksu. Tää on oikeastaan, voisi sanoa, että yksi meidän näin lippulaivaneuleista, ehkä ylellisimpiä ja hienoimpia tuotteita. Ja tässä ei ole sitä materiaalia säästelty, mikä sitten taas näkyy siinä, että laskeutuu aaltoille aika kivasti ja näyttää äärimmäisen laadukkaalta. Mä laitoin tän Loyal-neuleen päälle. Demonstroin vähän paremmin tätä, miten tätä voi käyttää tämmöisenä vähän niin kuin paitatakkina, välikausitakkina. Itse tykkään käyttää kyllä aika paljon toimistollakin. Sisätiloissa en laittaisi tätä Loyalia tänne alle, vaan joku puuvilloinen teepaita tai muu vastaava ohuempi juttu. Mutta tää on tosi kivan näköinen. Mä oon itse tykännyt tästä sinisestä, mulla on itellä käytössä. Vähän tämmönen ranskalaishenkinen, että siisti mutta rento. Ja tietysti tää materiaali on semmonen, mä oon nyt yhden sieltä keväästä asti käyttänyt ja ei kyllä näy käytönjäljet ei niinku missään. Että ihan super laadukas tuote. Ja ulkomailla myös meillä lähtee Eurooppaan aika paljon tätä mallia, että siellä arvostetaan myöskin tätä laatua. Yes. Meillä on enää aikaa muutama minuutti jäljellä, niin me käydään vähän sellainen nopeasti näitä loppuja tuotteita. Mutta tätä Stripe Polo, joka on mulla päällä karpalon värissä, on ollut meillä mallistossa tässä värissä jo aikaisemmin, mutta nyt saatiin täydennystä tällä viikolla. Eli jos tykkäät
tästä mallista ja tämä väri on ollut sulla mietinnässä, niin nyt sitä saa. Ja taas semmoinen tuote, joka on hyvin tyköistuva, sopii todella kivasti vaikka blazerin alle. Alle on paksuudeltaan myöskin sellainen. Ja tämähän on tosiaan ihan ehdoton sisartuote sille Stripe Mekolle. Kyllä, joo. Hyvin samankaltainen. Kerropa sä siitä. Mulla on mellow-paita päällä. Tämä on meidän naisten puolelta hieman paksumman puoleinen poolo. Vähän pidempi istuvuus. On halkiota takaamaan hyvän istuvuuden tästä lantion seudulta myös. Ei ole meidän kaikista paksuinta neulosta. Vesikko, mitä äsken esiteltiin, vesikko ja lojalia, niin on selkeästi paksumpi, hieman ohkaisempi, mutta tosi kaunis ja kauniisti istuva. Mulla on luumupärissä tämä päällä. Ja tässä on taas jälleen kerran ne yhdistelmäkoot, eli mulla on nyt tämä pienin koko eli XS kautta S ja sitten löytyy vielä kaksi muutakin kokoa. Joo, mä lähdin heti tonttelemaan tässä lopuksi. Eli meidän asustepuolelle on tullut paljon uutuuksia. Mulla on itse asiassa päällä semmonen Avenue Pipo, joka on ihan niin kuin tullut nytte. Täysin uusi. Sitten meillä on myös hirveän paljon uusia huiveja meidän mallistossa. Tässä päällä mulla on nyt tällainen niin kuin, silkkialpakkainen huivi, missä on tämmöinen todella makea pinta. Ja sitten vielä mikä parasta, niin tää on 3 värissä ja kaikki sävyt on niinku tällaisia alpakan villan luonnollisia sävyjä, eli ei lainkaan värjätty mitään näistä sävyistä. Ja mä otan mielellä nämä kaikki sävyt, eli tämmöinen pieni hienoinen sävyero on niissä kaikissa, mutta kaikki tosiaan värjäämättömiä. Mitä No niin, mulla on päällä meidän Line kaulahuivi. Tämä on, nyt pitää ihan luntata, kaurapuuron sävyssä ja lisäksi meidän valkoinen Fold Pipo. On vähän sävyeroa, mutta mun mielestä käy kyllä tosi kivasti hyvin yhteen ja etenkin tällaista tummempaa kontrastia vasten. Ja lisäksi vielä meidän sormikkaat peikessä sävyssä. Eli meillähän nyt tosiaan löytyy sekä lapasia että sormikkaita myöskin meidän mallistosta. Vihdoin, tämä on ollut tätä on toivottu tosi pitkään. Lapanen löytyy useammassa kokonumerossa ja se on tämmöinen niin kuin tuplaneuloksella oleva, mikä on ihan älyttömän kiva ja yllättävän lämmin, koska se tuplaneulos tekee sinne semmoisen ilmataskun vähän vielä sinne väliin. Sormikkaat on one size. Ei ole tuplaneulottu, on hieman ohkaisempi kuin tuo lapanen, mutta niin kuin mun käteen jää silleen reilusti tilaa ja on hieman joustava, niin menee kyllä monelle koolle tämäkin. Joo. Tällainen pieni vilautus vaan meidän muista huiveista, eli löytyy tosiaan laaja valikoima niin kuin uusia huiveja, että käykää kurkkaamassa joko myymälässä tai sitten siellä meidän verkkokaupassa. Kiitoksia. Kaikkia ihania. Kiitoksia kaikille. Meillä taitaa alkaa olla aika nyt lopussa. Käytiin tosi iso määrä meidän tuotteita tässä läpi ja silti meillä on sellainen olo, että karsintaa tehtiin. Eli tosiaan löytyy kyllä vielä muitakin tuotteita, mutta tässä oli meidän tämmöisiä niin kuin sesongin nostoja. Tähän talveen näitä tuotteita ja mä mielelläni auttelen kaikkia Jyväskylän asiakkaita, niin muuhun voi törmätä tuolla myymälän puolella. Yes, ja sitten muistakaa vielä, nyt, ketkä tätä nyt livenä katsoo, niin meillä on vielä nuo meidän jouluedut voimassa, eli normaalihintaisista neuleista saa 25 € alennusta 8. päivä joulukuuta asti. Ja sitten on myös tämä Alpan 60 päivän käyttötakuu, eli tuotteen saa ottaa testiin, kokeilla sitä omassa käytössä. Ja jos ei ole tyytyväinen, niin saa meiltä kaikki rahat takaisin. Tämä aika kannattaa hyödyntää nyt, kun joululahja, joululostoja tekee, niin kun tekee sinne ensi maanantaihin mennessä tilauksen, niin saa sitten nämä edut sinne Booking.comiin. Ja myöskin jos on mitään kysyttävää tulee näistä tuotteista, niin meillä toki on myymälöistä löytyy apua. Kannattaa muistaa, että meillä on nyt myös Espoossa tänä jouluna 3 pop-upia ainoassa Sellossa ja Isossa Omenassa. Ja verkkokaupassa tietysti asiakaspalvelu meillä auttaa kaikkien kysymysten kanssa ja sieltä kautta saa myös tarvittaessa sitten Aino-Mariaa kiinni asiakaspalvelun kautta, jos on jotakin oikein spesifiä kysymystä. Niin... Joo, mielellään saa esitellä siellä kysymyksiä ja toki toiveitakin sitten. Kyllä. Ja
Mutta tähän me myymälöissä, verkkokaupoissa kiitos kun olit katsomassa tätä liveä ja ei muuta kuin ensi kertaa. Laita myös meille palautetta, jos tulee mieleen seuraavaa liveä varten, että mitä olisit halunnut nähdä lisää ja muuta, niin otetaan se huomioon. Kyllä. Kiitos. Kiitoksia.